Täällä on niin ihanan nämä lämpöiset olosuhteet. Mä jään sinne alle oikeeseen, että mulla ei ole pitkiä kalsareista takkipäin. Ihana. Nyt ei valitella. Nyt on vähän tärkkänä siinä kala, että se on mukana. Ja pehmeätä, rauhallista vaikuttamista. Se on nenä vähän eteen. Pidä rytmi, sama rytmi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kantapää. Säilytä laukka. Hiljaa. Auta vähän. Ja rauha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hyvä. Oikein hyvä laukkaa nyt. Sama rytmi nyt koko ajan. 1, 2, 3, 4, 5. Vasemmalle. Vasemmalle ja sitten se pystysarja. Rauha ja rauha. Ojaa. Hyvä eteen. Kunhan vaan kuski muistaisi radan. Annetaan vähän vetää henkeä.